Tervetuloa kevään ensimmäisen huuhailujakson pariin. Usein tämä on tehty pääsiäisen aikaan. Nyt pääsiäinen oli viime viikolla, mutta jäi tekemättä, kun tein vähän toisenlaisia lähetyksiä. Mutta tosiaankin kevät on tullut ja nytten oikein kunnolla. Täällä vielä välillä on ollut vähän semmoisia kylmempiäkin ilmoja, että ei ole takkia viitsinyt vaihtaa vielä, mutta täältä minä siis tällä hetkellä nyt näytän sitten jälleen kerran. Minulla on vaihtunut hattu jo kuitenkin viime syksynä saamaksi kevät hatuksi. Tämmöistä täällä. Ja uusia juttujakin on muutama ehtinyt tulla sitten viime näkemän tammikuussa välihuuhailu. Silloin oli hirvittävästi lunta. Tosiaan tässä oli muutama myrsky sää, niin kaikki loputkin lumet lähti pois. Yleensähän tämä on tehty niin, että ensin semmoisessa säässä, että on vähän vielä lunta, sitten tämmöinen maasto. Ja sitten se kun alkaa vihertää, mutta nyt tuli näin. Ja ensimmäinen uutuus on sitten tuossa heti. Tuo yksi kerrostalo. Sitä kunnostetaan. Ja kyltti on tuolla noin, jossa lukee, että saneeraustalo. On täällä näköjään jo hieman kukkiakin. Niitä en olekaan pysähtynyt vielä oikein etsiskelemään eikä tarkkailemaankaan, mutta kyllä, kukkia näkyy. Kevät on. Tämä on ensimmäinen kevät, kun tällä kännykällä kuvaan huuhailuita. Ja tällä kertaa ei mitään kauhean erikoista tapahdu. En kävele mitään erityistä kävelyä, käyn vain kaupassa pikaisesti muutama jutun ostamassa. Ja tässä kuitenkin pysähdymme näkemään, että valoja ei ole vieläkään asennettu kuntoon tähän kaupan luokse, uudelle tielle, S-Marketin luokse. Vielä jotain kiviäkin näytti olevan täällä paketeissa. Nyt olen käynyt kaupassa ja nyt sitten olen tässä kävelemässä kotiin vähän eri reittiä taas. Tämmöisiä kukkia täällä torin keskellä tällä kertaa. Kasvamaan laitettu. Ja tosiaankin siis eri reittiä menen nyt sitten kotiin takaisin. Ja sen lisäksi, että nyt lähden tästä toista reittiä takaisin, niin tämä on oikeastaan muodostunut jossain vaiheessa, no hittain jo muistaakseni toisessa syksynä, mutta myöskin viime syksynä vähän semmoiseksi, että aina sunnuntaisin. Olen, joka nytkin on sunnuntai, päivämäärä 12. päivä 4. muistaakseni, niin tässä tosiaankin usein sunnuntaisin teen lyhyemmän kävelyn ja menen aina tästä paloaseman ohitse puiston kautta kotiin, niin tälläkin kertaa. Ja tässäkin matkan varrelle jää yksi uusi juttu nähtäväksi, jonka sitten näytän, kun tulemme kohdalle. Oikein hieno keväinen päivä on. Eikä nyt tällä hetkellä oikein kylmäkään, vaan aika lämmintä itse asiassa. Joten oikein mahtavaa on. Ja itse asiassa tämän uutuuden olen unohtanut jo. Tämä oli heti tässä melkein kohdalla, heti edellisen pätkän jälkeen. Nimittäin tuo oli vielä viime viikolla, kun täällä kävelin, niin tuossa luki baari. Tai oikeastaan toissa viikolla, kun täällä kävelin, niin tuossa luki vielä baari. Entinen kyltti, vanha kyltti. Mutta nyt sekin on vaihdettu uuteen kylttiin, jossa lukee tuon italialaisen ravintolan nimi, joka tänne viime vuonna tuli. Sanoin, että joku uutuus täällä vielä on, niin se uutuus on se, että kun viime syksynä tästä purettiin kaksi taloa tästä meidän kotitiemme
päädystä, niin nyt sitten siihen tilalle on rakentunut aika nopeastikin kaksi uutta omakotitaloa. Ei kauan ollut tyhjillään se kohta. Meiltä päin tullessa ei näyttää tämän näköisiltä. Paitsi että ei vielä ihan päätykään, nimittäin muistin vielä sanoa sen, että tänään on 11. päivä huhtikuuta eikä 12. niin kuin sanoin aikaisemmin.